kuka hän on ja mitä kieltä mahtaa puhua hän. Kuka hän on, mua hänen toivoisi niin lähestyvän. Mikä hän on, hän päiväkaudet koiraa kävelyttää. Kuka hän on ja minne hän. Kuka hän on ja mikä tähän puiston hänet taas tuo? Mikä on syy hänettä lemmikille hellyyden suo? Kuka hän on, sitä milloinkaan kai selville saa. Mitä on?